No niin, tervetuloa vaan munkin puolesta kuuntelemaan tosiaan Köykän Miika ja urheilubiomekaniikan asiantuntijana Kihulla ollut nyt pian 4 vuotta tässä ja itsellä täällä yhtenä vastuulajina on keihäänheitto ja sitä kautta on tullut perehdettyä sitten tuonne yliolan heittolajien vammoihin ja suorituskykytekijöihin ja näitä vammoja ennaltaehkäiseviä juttuja ollaan nyt tässä vähän käymässä sitten yhden tuommoisen review-artikkelin kautta läpi. Otsikko on tuommoinen maailmaa syleilevä ja sillä lähinnä haen huomiota, että joku edes viittii kuunnella ja katsoa, että se ehkä vähän lupaa paljon, mutta katsotaan minkälainen fiilis tästä sitten esityksen jälkeen ja ehkä jotain ajatuksia ainakin. Ja sen verran täytyy mainostaa tuossa, että ketä kiinnostaa, että mitä me ollaan Kihussa tehty keihäänheittäjien suorituskyvyn ja vammojen ymmärtämisen parissa, niin käykää Kihun YouTube-kanavalla Kihu TV:stä katsomassa tuommoinen behind the scenes video keihäänheiton tämmöisestä tutkimusprojektista, mikä ollaan tässä toteutettu viimeisen vuoden aikana. En sitä tässä sen enempää näytä. Mutta tosiaan itse asiaan tuossa viime vuonna tuli ulos tämmöinen Michael Myesin ja kumppaneiden artikkeli, missä esitetään tämmöisiä heittämiselle tyypillisten vammojen niin kuin preventiostrategioita tutkimuskirjallisuuteen perustuen ja käydään niitä nyt tässä vähän läpi. Ja artikkeli käsittelee pitkälti baseballin näkökulmasta näitä juttuja, mutta yhtä lailla ne riskitekijät, mitä vammoille on samankaltaisia ainakin nyt kaikille muillekin yliolan heittolajeille. Tietysti jotain lajikohtaisia erityispiirteitä varmasti aina löytyy, mutta varmaan myöskin jonkin verran on yleistettävissä ihan muihinkin yliolan lajeihin. Esimerkiksi vaikka lentopallon iskulyönti tapahtuu myös sieltä yliolan asennosta. Ja esimerkiksi vaikka USA:n baseball on antanut ohjeistuksia siitä, että minkä verran nämä baseball, erityisesti pitcherit, saa noita syöttöjä tehdä päivätasolla, ottelutasolla, viikkotasolla, kuukausitasolla, varsinkin sinne junioripuolelle, niin on tosi tarkat säännökset siihen, että minkä verran saa heittää noita syöttöheittoja, niin siitä huolimatta siellä esiintyy tosi paljon vammoja. Ja yleisiä on erityisesti takareiden, alaselän, vatsalihasten, olkapäiden, kyynärpään vammat. Mutta se mikä on lohdullista, niin valtaosa erityisesti näistä heittokäden vammoista, niin ne on rasitusperäisiä ja kun me ymmärretään niihin vaikuttavia mekanismeja ja riskitekijöitä, niin silloin meidän on myöskin mahdollista pyrkiä huomioimaan niitä harjoittelussa. Ja sen mä yritän jättää tästä artikkelista myös teille mieleen nyt sitten. Baseball-pitsiä vähän perataan eri vaiheiden kautta, eli siellä lähtee latausvaiheesta, missä yhden jalan varaan noustaan ja toinen polvi nousee ylös. Sen jälkeen otetaan tukiaskel eteen, viritysvaiheessa käsi nousee taakse, olkanivel menee voimakkaaseen ulkokiertoon ja sitten kiihdytysvaiheessa pallo lingotaan kädestä ja sitten irtoamisen jälkeen käsi pitää tietysti hidastaa ja kroppa pysäyttää, että voidaan sitten jatkaa suorittamista ja keskittyä pitcherin osalta kiinni ottamiseen, jos se kaveri siihen palloon sattui sitten mailalla osumaan. Ja näiden vaiheiden kautta nyt sitten käydään läpi näitä niin kuin, millä tavalla nämä eri vaiheet näkyy kehon kuormituksessa ja minkälaisia riskitekijöitä niihin sitten liittyy. Ja tästä latausvaiheessa kiinnitetään erityisesti huomiota tuohon, niin kuin, että minkälainen tasapaino heittäjällä on
tuossa polven yläasennossa. Ja tässä jos näkyy tosi voimakkaasti vartalo huojuu, tasapaino ei ole kohdallaan, tai sitten joutuu taittamaan vartaloa joko nojaamalla taakse tai nojaamalla sivulle, niin ne on kaikki ei-toivottuja liikkeitä. Silloin aina joudutaan jollakin tavalla kropasta kompensoimaan sitä, että ei saada pidettyä sitä kehon painopistettä tuossa niin kuin tasapainoalueen päällä, eli tuo maassa oleva jalka joka toimii tuossa niin kuin tukipintana, niin sitten joudutaan niin kuin kroppaa taittelemalla hakemaan se siihen päälle, että pysytään tasapainossa. Ja aina jos se kroppa joutuu taittamaan tässä vaiheessa, niin sitten se johtaa myöhemmin siinä heittoliikkeessä sen, että se heittokäden liikerata pakottuu sitten epäedulliseksi, mikä lisää voimakkaasti kuormitusta olkapäässä ja kyynärpäässä. No, tässä riskitekijöitä tai semmoisia asioita, mitkä aiheuttaa sitä vartalon huojuntaa ja taakse kautta sivulle nojaamista on nilkan instabiliteetti ja sitten nilkan dorsifleksio, liikelaajuuden rajoite. Eli jos dorsifleksiota ei riittävästi tule, niin silloin toi niin kuin maassa olevan jalan sääri ei pääse työntymään tavallaan niin kuin eteenpäin, jolloin se vartalo kallistuu tosi voimakkaasti sinne taakse, ja sitä joudutaan muualla ketjussa kompensoimaan, ettei kaaduta. Ja sitten heikko lantiohallinta myös vaikuttaa tähän, eli siellä erityisesti nuo pakaralihakset tekee töitä, että pysytään suorassa. No sitten tuo artikkeli esittelee tähän erilaisia harjoitteita. Siellä on nilkalle venytystä, eteen, sivulle, taakse, askelkyykkyä. Sitten on tuommoista bird dogia, mikä se nyt on suomeksi. Ojennetaan vastakkaista kättä ja jalkaa. Ja sitten niin kuin sivuaskelluksia, kuminauha polvien välissä. Nämä on tietynlaisia liikemalleja, millä noita äsken mainittuja juttuja voidaan kehittää, ja se on hyvä ymmärtää tässä tietysti, että jos me meinataan niin kuin, että urheilija kehittyy ja se oikeasti sietää heittämisen vaativaa voimantuottoa, niin täytyyhän meidän progressoida näitä liikkeitä. Mutta nämä on hyviä esimerkkejä niin kuin liikemalleista, millä noita juttuja voidaan kehittää, ja sitten kun me halutaan kehittyä oikeasti, niin lisätään sitä voimahaastetta sitten laittamalla lisäkuormaa tai haastavalla sitä liikettä. Sitten tämä tutkimus suosittelee niin tässä vaiheessa tuohon nilkkaan kuin muissakin vaiheissa tuommoista niin kuin tavallaan rentoutumiseen perustuvaa venyttelyä yhtenä niin kuin toimintamallina sille, että millä tavalla lisätään tätä liikelaajuutta, mutta sitten tutkimusnäyttö on myös aika vahvaa siitä, että laajoilla liikeradalla toteutettu voimaharjoittelu kehittää niin ikään tehokkaasti liikkuvuutta, ja sitten se hyvä puoli siinä on se, että samalla tulee myös voimaa. Eli nyt vaikka tämä kyseinen artikkeli ei aspektia tuo kovin voimakkaasti läpi, niin mä toivon, että tämä on semmoinen, mikä ainakin jää sinne takaraivoon muistuttamaan, kun käydään asioita läpi, että aina kun me lisätään liikelaajuutta jossain nivelessä, niin se tarvii myös sitten sitä voimaa sinne uusille lihaspituuksille, niihin uusiin asentoihin, mihin sitten päästään, kun se liikelaajuus siellä lisääntyy. Ja sille näyttäisi tutkimusten perusteella myös se, että se voimaharjoittelu on vähintään yhtä tehokasta sen liikelaajuuden lisäämiseksi, ja sieltä tulee samalla se hallinnallinen puoli sitten mukaan. Ja nyt kun valitaan sopivia harjoitteita näihin, niin täytyy tietysti huomioida se, että tehdäänkö niitä harjoitteita verryttelymielessä, että ollaan nyt vaikka menossa heittoharjoitusta tekemään, vai pyritäänkö me kehittämään kapasiteettia. Eli näin tietysti valitaan erilaisia harjoitteita riippuen siitä, että onko se tavoite siinä, että puolen tunnin päästä pystyy suoriutumaan heittämisestä hyvin, vai se, että ylipäätään on kapasiteettia kestää sitä heittämistä ja tehdä sitä heittämistä tehokkaasti. No sitten tukiaskelvaiheessa astutaan etujalalla alas ja sitten lähdetään tekemään kiertoliikettä tuolta kropasta. Ja tässä tärkeää on se, että ranka pysyy neutraalissa asennossa, varsinkin tuolla lannerrangassa.
että ei tapahtuisi kiertoliikettä lannerangasta eikä myöskään ojentumista lannerangasta, koska sitten se johtaa tyypillisesti alaselän oireiluun, mikä on ihan hyvin ymmärrettävissä, että kun me lyödään tuo tukijalka tuohon maahan ja tavallaan törmätään kovalla voimalla sitä vasten, niin voimat välittyy sieltä ketjussa ylöspäin ja niitä pyritään siirtämään tuonne heitettävään välineeseen, baseballin tapauksessa palloon, niin jos se lanneranka on siellä heti kiertyneenä ja voimakkaasti ojentuneena, niin sehän aiheuttaa aika kovaa painetta ja kuormitusta sinne sitten, ja sitten ne voimat ei pääsekään välittyä sieltä optimaalisesti ketjussa ylöspäin. Ja tästä sitten taas suositeltavaa on se, että rintarangasta löytyy riittävä ojennus ja kiertoliikkuvuus, ja sitten, että lannerangasta tukilihaksistossa on riittävästi voimaa. Siinä muutamia esimerkkiharjoitteita, mitä Pajasin artikkeli suosittelee tähän, eli siellä on kuminauha tai taljaveto sivusta päin, millä haastetaan sitä korea noissa liikkeissä, tai sitten mobilisoidaan rintarankaa eri suuntiin, ojennus- tai kiertoliikesuuntiin. Ja näissä nyt ehkä oleellista oli se, että nämä harjoitteet toteutetaan sen lajisuorituksen vaatimissa asennoissa, jotta myöskin sit hermosto oppii niin kuin käyttämään niitä lihaksia oikeassa vaiheessa oikealla tavalla. Ja sitten se, että aina kun näitä tehdään, niin kontrolloidaan lannerangan asentoa. Eli varsinkin nuo rintarangan kierto- ja ojennusliikkeet on mahdollista tehdä myös sillä tavalla, että myös sillä lannerangassa tapahtuu kiertoa ja ojennusta, ja se on tärkeää, että se pystytään sieltä mahdollisimman hyvin blokkaamaan pois, että saadaan se kohdistettua mieluummin tuonne rintarankaan toi liike. Kädenviritysvaiheessa vartalo alkaa kiertyä, eli tuolta tässä tapauksessa oikeakätisellä heittäjällä oikean puolen lonkka alkaa siirtyä eteenpäin, ja sitten tuolta niin kuin ranka rupeaa kiertymään, ja sitten samalla olkanivel kääntyy voimakkaasti ulkokiertoon. Ja ehkä yksi tärkeimpiä asioita heittämisen kannalta on se, että millä tavalla se lapaluu pääsee siinä heittokädessä liikkumaan, eli sen täytyy päästä menemään protraktioon ja kiertyy ylös, eli menee tuonne sivulle ja sitten kääntyy ylös, koska tämä tekee olkaluulle siellä akromionin alla, joka on siellä niin kuin lapaluun tavallaan yläpäässä tämmöinen lippa, niin se tekee sille tilaa, jotta se olkaluu pääsee menemään ulkokiertoon. Ja jos näin ei tapahdu, että se lapaluu ei liiku tonne, mihin me halutaan, että se liikkuu, niin sitten siinä tapauksessa, kun se olkaluu pyrkii siellä kiertymään, niin siellä onkin tosi ahdasta siellä akromionin alla, ja se altistaa sitten nämä kiertäjäkalvoisimen kudokset jatkuvalle hankaukselle, mikä taas pitkän päälle jatkuessa aiheuttaa siellä tulehdustilaa ja vaurioita. Ja se myös rajoittaa sitä heitossa tarvittavaa ulkokiertoliikelaajuutta. Eli ymmärretään, että kun halutaan heittää kovaa, niin on edullista, että pystytään mahdollisimman pitkältä matkalta tuottamaan voimaa siihen välineeseen. Ja jos tätä ulkokiertoa ei pystytä tekemään tässä vaiheessa suoritusta tehokkaasti, ei saada kierrettyä käyttää riittävän hyvin taakse ulkokiertoa, niin sitten meillä se niin kuin matka, minkä aikana me pystytään siihen välineeseen tuottamaan voimaa, niin se rajoittuu, ja se ei taas ole myöskään sitten hyvä asia sen niin kuin heiton suorituskyvyn näkökulmasta. No siellä hartiarenkaan ympärillä on monia lihaksia, jotka sitten tässä kohtaa työskentelee. Niiden tehtävänä on sekä vakauttaa lapaluuta että olkaniveltä, että sitten myöskin tehdä se varsinainen niin kuin ulkokiertoliike, jonka jälkeen sitten päästään sitä varsinaista heiton saattoliikettä tekemään. Ja eri vaiheissa tätä viritystä nämä eri lihakset työskentelee eri tavoilla, eli osa työskentelee jarruttaen eksentrisesti ja osa taas sitten voittavasti, eli konsentrisesti. Ja se, että nämä pystyy työskentelemään optimaalisesti, niin se vaatii sen, että siellä on kapasiteettia näillä kaikilla lihaksilla sillä kyseisellä
työtavalla. Ja kun nämä toimii hyvin, niin sitten se liike on hallittu tässä vaiheessa. No, ammattilaissyöttäjillä on tutkimuksissa havaittu se, että kun ennen kilpailukautta tai pelikautta mitataan niiltä olkanivelen ulkokierto ja todetaan, että okei, siinä on vajetta jo kauden alkaessa, niin näillä henkilöillä todennäköisyys siihen, että ne saa sitten kauden aikana vamman ja joutuu ehkä sairastumalle ja pääsekään pelaamaan, niin se on paljon suurempi kuin niillä, kellä tätä ulkokiertosuunnan vajetta ei ole. Ja sitten voidaan puhua tämmöisestä heittäjän paradoksista, tai tämä artikkeli semmoisen asian tuossa nostaa, eli vaikka siitä olkanivelen ulkokiertoliikkuvuudesta onkin hyötyä sen niin kuin heittämisen suorituskyvyn näkökulmasta, niin jos se ulkokiertoliikkuvuus hankitaan venyttelemällä sitä, niin sitten se voi johtaa siihen, että se nivelkapseli siellä löystyy, mikä taas aiheuttaa sen, että sitten se tuki heikkenee ja altistaa ennen pitkää labrumin ja kiertäjäkalvosimen vammoille. Ja sitä tämä artikkeli suositteleekin, että jos tämä olkanivel on jo valmiiksi löysä, niin ei nyt ainakaan silloin lähdetä venyttelemällä hakemaan lisää ulkokiertoliikelaajuutta, vaan sitä on turvallisempaa hakea sitten sieltä, että rintarangasta löytyy kiertoa ja rintarankaa pystytään ojentamaan, niin saadaan sitä kautta kasvatettua sitä vetomatkaa siihen heittoon. Ja tässä vielä havainnollistettu kuvan muodossa, että millä tavalla noi lapaluun lihakset tekee liikettä, mikä siellä tässä vaiheessa, kun se käsi viedään tuonne taakse ulkokiertoon, niin halutaan tapahtuvan. Ja siinä muutamia liikkeitä sitten, millä sitä pystytään harjoittamaan. Ja näiden lisäksi, vaikka artikkeli ei näihin nyt tässä harjoittelupuolessa ottanut kantaa, niin siellä on hyvä sit huomioida, että kyllä sitten pitää myös saada harjoitettua sitä rintarangan kierto- ja ekstensioliikkuvuutta ja kiertoliikkuvuutta nimenomaan sinne heittokäden puolelle. Mutta kuten jo aikaisemmin mainitsin, niin on hyvä miettiä se, että hankitaanko se liikkuvuus sinne venyttelemällä vai hankitaanko se sinne laajojen liikeratojen voimaharjoittelulla, että sinne tulee myös sitten hallintaa samalla. Ja sitten tähänkään ei artikkeli ottanut kantaa, mutta toki on hyvä ymmärtää, että siellä se, kun tukijalalla lyödään maahan, niin siellä lonkan ojentajalihakset, lonkan loitontajalihakset ja polven ojentajalihakset, nilkan plantaarifleksorit, vinot vattelihakset tekee töitä, jotta siellä ei lantio pääse menemään alta pois. Eli tuki pitää ja sitten kore pysyy paketissa sen heittoliikkeen aikana. Eli täytyy huomioida myös se ketju sieltä alempaa, koska kuten alussa jo mainittiin, että jos siellä esimerkiksi nilkan tasolla plantaarifleksoreissa ei ole riittävästi voimaa, niin se ketju alkaa pettää jo sieltä ja sitten se pettäminen vaan siirtyy eteenpäin ja lopulta meillä käsi liikkuu todella epäedullisessa asennossa sen heittämisen aikana. No sitten tullaan tähän käden kiihdytys- ja jarrutusvaiheeseen. Nämä käsiteltiin tuossa artikkelissa erikseen, mutta mä otan nämä tässä kohtaa yhdessä, koska näissä hyvin samat lihakset kuitenkin työskentelee. Ja tässähän, kun kiihdytetään kättä tuon heiton aikana, niin olkanivelen sisäkierron kulmanopeus on jopa tuolla 6-8 000 asteen per sekunti välillä. Ja se aiheuttaa sitten omia haasteitansa sille, että millä tavalla ne tukilihakset siellä pystyy sitten tota liikettä kontrolloimaan. Sitten sen lisäksi siellä kyynärnivel tuon vedon aikana ojentuu, tukijalan polvi ojentuu ja vartalo koukistuu eteenpäin. Ja sitten kun se heitto on tehty, eli pallo tai heitettävä väline irtoaa kädestä, niin sen jälkeen nämä liikkeet pitää pystyä tietysti pysäyttämään. Kyynärpäävammat tyypillisesti tämän artikkelin perusteella, niin ne on seurausta enemmänkin olkapään alueen ongelmista, eli ne on enemmänkin tämmöisiä niin
niin kuin aiheutuu muista tekijöistä kuin itse sieltä kyynärpäästä. Ja sitten kun on tutkittu ammattipitsereitä ja amatööripitsereitä, niin on havaittu, että näillä amatööreillä kiertäjäkalvoisimen ja hauiksen lihakset on jopa 3 kertaa aktiivisempia kuin näillä ammattilaisilla. Ja tästä vedetään semmoinen johtopäätös, että se voimakapasiteetin puute on tosi mahdollinen osatekijä, erityisesti nuorilla rasitusvammoissa. Eli kun siellä ei ole kapasiteettia pitää sitä olkaniveltä ja lapaluuta balanssissa, niin silloin ne lihakset joutuu työskentelemään huomattavasti lähempänä sitä omaa absoluuttista maksimiensa. Ne paitsi sietää sitä yksittäistä heittoa silloin vähemmän, mutta ne myöskin väsyy huomattavasti nopeammin. No sitten käydään vähän läpi näitä lihaksia, että mitä sieltä löytyy, ja se on hyvä tässä ymmärtää, että se on nimenomaan se eksentrinen lihastyö tuolla, mikä tekee sinne sen tuen ja jarrutuksen sitten, kun se pallo tai väline irtoaa kädestä. No, olkanivelen osalta ne on nuo ulkokiertäjät, eli pääasiassa deltoideuksen takaosa, toi sininen tuossa kuvassa, ja sitten infraspinatus ja teres minor. Ne pysäyttää se olkanivelen kiertoliikkeen, sitten kyynärnivelen ojentumisen ja pronaation pysäyttää paidos brachii, eli hauberi, ja sitten brachialis lihas. Ja sitten taas siellä lapaluun puolella sitä stabiloi serratus, anterior, rhomboideukset, levaattori ja trapezius. Ja jos näistä lihaksissa, eli niin sanotuissa jarrulihaksissa, on puutteita, niin sitten se johtaa helposti moniin vaivoihin, mitä me näillä heittäjillä nähdään. Eli tuo jo aikaisemmin mainittu kiertäjäkalvoisimen hankausoireyhtymä, sitten hauiksen ja olkanivelen takaosan jänteiden tulehdus. Eli ymmärretään, että aina kun me heitetään, niin jos ei meillä ole lihaksia, jotka pysäyttää sen liikkeen, eli hauis pysäyttää sitä kyynärnivelen ojentumista ja olkanivelen takaosan lihakset pysäyttää sitten taas sitä olkanivelen sisäkiertoa, mikä siinä heiton aikana tapahtuu, niin jos nämä lihakset ei tee työtä, eli ne ei jarruta sitä liikettä, niin silloinhan se käsi jatkaa matkaa sinne pallon suuntaan. Ja jos näin tapahtuu, niin sehän aina vaan repii sitä lisää, mikä sitä aiheuttaa myös näille muille sidekudoksille ongelmia siellä heittämisen seurauksena. Ja sitten tästä syystä myöskin keho on sillä tavalla onneksi fiksu, että se osaa adaptoitua ja suojella itseään. Eli jos tätä repimistä siellä hirveästi tapahtuu, niin sitten se olkanivelen takakapseli rupeaa kiristymään. Eli siellä ne sidekudokset paksuuntuu ja tulee entistä kireämmäksi. Eli se pyrkii sillä adaptaatiolla sitten suojelemaan sitä olkaniveltä tältä heittämiseltä, että se ei aiheuttaisi sitten pidemmän päälle vaurioita. No sitten tässä muutamia esimerkkejä vaan harjoittelusta taas, eli siellä ne samat oikeastaan lihakset työskentelee kuin mitkä työskenteli tuossa viritysvaiheessa, ja sitten tuolla vielä vähän esimerkkejä tuommoista käänteistä heittoliikkeestä kuminauha. Taas huomioitavaa se, että nämä on esimerkkejä liikemalleista, ja niitä tietysti sitten täytyy niin kuin tarvelähtöisesti miettiä, että mitä kenenkäkin missäkin vaiheessa on tehtävä verryttelyssä ja kapasiteettia kehitettäessä. No, muutama sana olkanivelen sisä- ja ulkokiertoadaptaatioista, eli tyypillisesti havaitaan heittäjillä se, että ajan myötä niillä alkaa pikkuhiljaa sisäkiertoliikesuunta rajoittua ja sitten ulkokiertoliikesuunta lisääntyä, mutta hyvä olisi, että se kokonaisliikerata säilyy, eli käytännössä se, kuinka paljon kiertoa pystyy tapahtumaan sisä- plus ulkokierto yhteensä, niin se pysyy samana, mutta sitten se vaan rajoittuu toiseen suuntaan ja lisääntyy toiseen suuntaan. Tämä on tyypillinen, mitä havaitaan heittäjillä. Mutta sitten kuitenkin
se, että jos sisäkiertoliikerajoitetta tulee tosi voimakkaasti, niin sitten on myöskin saattaa tulla ongelmia siitä, että siellä vaan se niin kuin liikerata loppuu aikaisemmin kuin on ehditty jarruttaa se liike, ja sitten se voi aiheuttaa näitä kuormitusperäisiä vaivoja. Ja tähän sisäkiertovajeen ehkäisemiseen tämä artikkeli Maijasi esittää erinäköisiä venytyksiä, mutta tämä on semmoinen juttu, mihin otan vähän kantaa, että mitä ajatuksia tämä näiden sisäkiertovajeen korjaaminen niin kuin venyttelemällä herättää niin kuin muuhunkin tutkimusnäyttöön perustuen. Ja nyt kun ollaan tutkittu heittäjiä, että minkälaisia adaptaatioita sillä tapahtuu niin kuin ajan kanssa, kun heitetään paljon, niin heittämisen seurauksena tämä olkanivelen proksimaalinen pää, joka on siellä olkanivelen siellä kupissa, niin se tyypillisesti kääntyy taakse. Ja pelkästään tämä luun asennon muuttuminen aiheuttaa jo itsessään sitä sisäkierron rajoittumista ja sitä, että ulkokierto sitten lisääntyy. Eli näihin kiertoliikkuvuuksiin vaikuttaa näiden pehmytkudosmuutosten lisäksi myös tämmöiset luiset adaptaatiot. Ja sitten kun on tutkittu heittäjiä, joilla ei ole koskaan ollut mitään olkanivelen vammoja tai sieltaan menoja, vaikka ne on heittänyt jo melko pitkänkin uran, niin myös niillä heittäjillä nähdään sitä, että se olkanivelen takaosan kapseli on paksuuntunut ja jäykistynyt. Niin näistä herää semmoinen ajatus, että onko tämä adaptaatio kuitenkin sellainen, mikä väkisinkin tulee heittäjälle, ja todellisuudessa meidän ehkä tulisi keskittyä hallitteen sen vaikutuksia harjoittamalla näitä suojaavia ominaisuuksia, että siedetään sitä heittämistä ja saadaan sitä kautta vähän vähennettyä esimerkiksi sitä kapselin paksuuntumista, koska sitten taas osaltaan vaikuttaa väistämättä siihen suorituskykyyn, kun ei sinne sisäkiertosuuntaan päästä tekemään sitä liikettä, eli se liikerata kun rajoittuu, niin voimantuottomatka sitten tietysti lyhenee. Ja heitän tämmöisen kysymyksen, että halutaanko me oikeasti venyttää niitä rakenteita, eli niin kuin, jotka tekee sen tuen sinne olkanivelelle ja lapaluulle ja sitten jarruttaa sen käden liikkeen heiton jälkeen. Eli halutaanko me venyttää lihaksia, nivelsiteitä ja jänteitä, vai haluttaisiko me kuitenkin, että ne pysyy niin kuin vahvoina ja jäntevinä, että ne pystyy tekemään sen työn, mikä niille on tarkoitettu. Ja tämmöisenä poimintona, kun katsoin noita tutkimuksia, mihin tuossa artikkelissa viitataan, että minkä perusteella se venyttely on nyt sitten auttanut siihen sisäkiertovajeeseen ja sitä kautta olkanivelvammojen syntymiseen, niin ne on tehty lapsilla kautta nuorilla, joilla heittotaustaa oikeasti on tosi vähän, korkeintaan muutamia vuosia. Ja tästä herää ajatus, että voisiko se syy siihen rajoitteisiin näillä kohdehenkilöillä ollut ihan joku muu kuin tämmöinen heittämisestä johtuva. Ja sitten osassa näistä tutkimuksista on samaan aikaan tehty tosi paljon muutakin kuin pelkästään näitä venytyksiä. Eli siellä on samaan aikaan tehty lantiohallinnan puolelle voimaa, siellä on tehty olkanivelelle voimaa, niin näistä syistä mun mielestä meidän on tosi vaikea yleistää, että mikä asia näistä nyt oikeasti on vammoja tai kipuja vähentänyt. Että siitä on vaan vedetty johtopäätös, että nyt sitten kun tässä on ollut tätä venyttelyä mukana, niin sen takia tämä on ollut sitten hyvä asia. Mutta siellä on ollut paljon muutakin. Yhteenvetoa ja ajatuksia tästä artikkelista, niin lantiohallinta, Lannerangan tuki luo edellytykset tehokkaalle ja turvalliselle heittoliikkeelle. Pystytään välittämään voimaa tehokkaasti sieltä jalan Lannerangan läpi sinne heittokäteen. Sitten olkanivelen ulkokiertäjien voima on tosi isossa roolissa siinä, että kestetään heittämistä ja pystytään vähentämään näitä epäedullisia adaptaatioita. Lapaluun liike heiton eri vaiheissa, se, että se kiertyy sinne sivulle ja ylös, niin se mahdollistaa ne heittokäden optimaaliset liikkeet. Ja sen takia meidän tulisi
ymmärtää näiden eri lavanseudun lihasten rooli eri vaiheissa heittämistä ja osata harjoittaa näitä sitten myös niillä lihastyötavoilla, mitä siinä heittämisessä ne lihakset joutuu tekemään. Ja sitten ehkä vähän yllättävää omasta mielestä oli se, että tässä artikkelissa nämä esimerkkiliikkeet oli tämmöisiä pitkälti niin kuin kehon painolla tehtäviä kautta hyvin pienellä voimavaatimuksella toteutettavia liikkeitä. Ja siitä ehkä johtopäätöksenä se, että ne on hyviä esimerkkejä niin kuin liikemalleista. Ja sitten kun me ruvetaan suunnittelemaan harjoittelua heittäjälle, niin valitaan ne harjoitteet sen tavoitteen mukaan. Onko meillä tarkoitus herätellä verryttelyssä niin kuin heittämistä varten, eli halutaanko me tämmöisiä lyhytaikaisia akuutteja vaikutuksia niillä liikkeillä, mitä tehdään, jotta me pystytään se kyseinen harjoitus siinä puolen tunnin sisään tekemään hyvin, vai halutaanko me kehittää näiden niin kuin lihasten kapasiteettia. Ja sitten se, että liikelaajuuksien kehittämistä tuo artikkeli suositteli kehittämään nimenomaan sen venyttelemisen kautta ja nimenomaan tämmöisen pitkäkestoisen niin kuin rentoutumiseen perustuvan venyttelyn kautta. Mutta ehkä kuitenkin, kun huomioidaan se, että näissä yliolaheittolajeissa se niin kuin vaaditaan tosi nopeasti, tosi korkeata voimantuottoa, niin voisi olla edullisempaa kuitenkin hakea sitä liikelaajuutta sen voiman kautta niissä niin kuin ääriliikelaajuusliikkeissä, joissa sitten täytyy opettaa se keho siihen, että hei, tässäkin asennossa pitää pystyä tuottamaan voimaa, ja sitten kun se keho oppii siihen, että okei, tässä asennossa on turvallista olla, niin sitten se myöskin pikkuhiljaa päästää sen niin kuin menemään niin parempiin liikelaajuusalueisiin. Ja sitten kun suunnitellaan liikkeitä, niin muistetaan, että se progressio pitää olla siellä, että pystytään kehittymään. Että pelkästään kehon painolla tai tiettyä samaa kuminauhaa jatkuvasti käyttämällä. Niitä voidaan käyttää verryttelyssä, mutta tällä lailla jumpastelemalla niin voimaa ei määränsä enempää saada kehitettyä. Ja sitten se, että voidaan aloittaa se harjoittelu tämmöisistä eristävimmistä liikkeistä, opetellaan hahmottaa, että miten ne lihakset siellä toimii. Erityisesti nämä lapaseudun lihakset voi olla semmoisia, että siinä vaatii vähän opettelua, että oppii tunnistaa, että se liike tulee oikeasta paikasta. Mutta sitten kun se onnistuu, niin sitten yritetään huomioida se koko liikeketju ja pyrkiä niihin asentoihin, mitä sitten siinä heittämisessäkin vaaditaan. Kiitoksia. Tämmöinen tällä erää.